Mites sun jalka? Sateella särkee. Invaliidi. Klenkka. Rampa. Teistä ei oo ikinä ollut mulle vastusta. Eikä oo vieläkään. Ota vähän tukea, jos rupee vaikka heikottaa. Mä päihitän teistä kenet tahansa, milloin tahansa. Niin, invamopolo vissiin. Otetaan skaba. ST:lle. Okei, ST:lle. Aina mennä. Eiku sä? Eiku sä? Eiku sä? Eiku sä? Eiku sä? Hep! Hep! Thank you.